Elikkä olen vesistöinsinööri Anna Kurkelalla Pienjy-keskuksesta. Hyvää iltapäivää. Ja minun esityksen aiheena on tämä kokemuksia tulvariskien hallinnan ja vesienhoidon yhteensovittamisesta. Ja tämän Kemijoen esimerkin avulla käydään läpi sitten, miten tätä yhteensovittamista on tarkasteltu täällä Lapin tulvariskien hallintasuunnitelmissa. Tässä on ensimmäinen diakartta, missä näkyy nämä meidän vesistöalueet, minne on tehty näitä tulvariskien hallintasuunnitelmia. Eli meillä on 3 tulvariskien hallintasuunnitelmaa ja ne kaikki on omalta osaltaan vähän erikoistapauksia. Mä Tornion Huonojoen vesistöalueen yhteinen ruotsalaisten kanssa ja siellä tulvariskien hallintasuunnitelma on sovitettu yhteen Haaparannan tulvariskien hallintasuunnitelman kanssa. Sitten meillä on Ivalojoen vesistöalue, joka on tuommoinen pieni yhden kunnan alueelle sijoittuva vesistöalue. Sitten meillä on tämä Kemijoen vesistöalue, joka on tuommoinen tosi laaja. Ja siellä on 3 eri tulvariskialuetta ja näistä tämä Kittilä on silleen vähän omanaan tuolla Ounasjoen yläosassa. Ja sitten Rovaniemen ja Kemijärven tulvariskialueet on sitten enemmän semmoinen oma kokonaisuus. No, tässä Kemijoen vesistöalueella, niin kuin muillakin vesistöalueilla, on tulvaryhmä. Ja Kemijoen tulvaryhmä on niin kuin aktiivisesti ollut mukana tämän hallintasuunnitelman valmistelussa. Tässä Kemijoen tulvaryhmässä on yhteensä 13 jäsentä ja suuri osa jäsenistä koostuu kunnan edustajista. Ja Lapin liiton edustaja Hannes Manninen on tulvaryhmän puheenjohtaja. Ja sitten tosiaan on ollut kaikkiaan 14 kokousta tässä suunnittelun aikana ja kaikki pöytäkirjat on kuka tahansa voi käydä niitä katsomassa tuolla tulvaryhmän omalla nettisivulla. Ja tulvaryhmässä on mukana ollut myös asiantuntijajäseniä. Pysyvät asiantuntijat ovat olleet Kemijoki-Oosta, Lapin luonnonsuojelupiiristä ja Kemijoen vesiensuojeluyhdistyksestä. Lisäksi on saattanut tulvaryhmässä vierailla muita asiantuntijoita. Näillä asiantuntijoilla ei ole äänestysoikeutta. Ne ovat varsinaiset jäsenet, on päättänyt näistä asioista. Osa hallintasuunnitelma-asioista on lopulta päätetty äänestämälläkin. Tuossa vihreässä laatikossa näkyy tehtävä, jotka on ihan lain mukaan tulvaryhmän tehtäviä. No, sitten tässä on lyhyesti, katsotaan nämä tulvariskien hallinnan tavoitteet. Eli aluksi asetettiin tavoitteet tulvariskien vähentämiseksi. Ja aluksi asetettiin tavoitteet ja sitten toimenpiteet, millä niitä tulvariskejä vähennetään. Ja näitä ei ole tarkoitus sen tarkemmin käydä läpi. Jokainen voi käydä tästä hallintasuunnitelmasta tarkastelemassa, jos haluaa tutustua tarkemmin. Ne löytyy sieltä luvusta 8. Mutta sen verran tätä kerron, että meillä Kemijoella on asetettu omat tavoitteet niille riskialueille ja sitten sille muulle vesistöalueelle vähän kevyemmät tavoitteet. Ja tämä kerran 250 vuodessa toistuva tulvan taso on näillä riskialueilla. Ja siinä on semmoinen erikoisuus, että Rovaniemen ja Kemijärven tulvariskialueen asuinrakennuksien osalta tavoitetasoksi on asetettu kerran 250 vuodessa toistuva tulva, kun varmaankin kaikilla muilla tulvariskialueilla tavoitetaso on kerran 100 vuodessa toistuva tulva, että se on vähän korkeampi tavoite. Kittilän osalta taas tavoitetaso on se sama kerran 100 vuodessa toistuva tulva asuinrakennusten suojaamisen osalta. Ja tulvaryhmä ei ollut ihan täysin yksimielinen, kun se näitä tavoitteita
asetti, että just nämä, tämä asuinrakennusten suojaamisen osalta tämä tavoitteen asettelu herätti keskustelua. Että osa jäsenistä oli sitä mieltä, että se olisi saanut kerran sadassa vuodessa toistumattomuun. Sitten tällä koko vesistöalueelle tavoitetasoksi asetettiin kerran 50 vuodessa toistuva tulva. Ja täällä näissä tavoitteissa on huomioitu tämä tulvariskien hallinnan, että tulvariskien hallinnan toimenpiteet niin tulee olla yhteen sopivia tämän vesienhoidon kanssa. Ja sitten lopputulema on kuitenkin se, että niin kuin Kemion vesistöalueella nämä tulvariskit on aika suuria ja tavoitteetkin on sen myötä sitten kovat, niin tarvitaan rakenteellisiakin tulosuojelun toimenpiteitä, että ne tavoitteet saavutetaan. Ja no, mennäpä seuraavaan. Sitten tässä on sitten vesienhoidon ympäristötavoitteiden tavoitteet tuossa kuvattuna, eli jotta nämä toimenpiteet voitaisiin yhteensovittaa vesienhoidon kanssa, niin täytyy tietää, mitkä ne vesienhoidon tavoitteet on. Ja tuossa kartassa on kuvattu Lapin vesistöt, mikä niiden ekologinen tila on. Ja vihreällä ja sinisellä olevat on erinomaisessa tai hyvässä tilassa olevia vesistöjä. Keltaisella ja sitten tulee yksi pieni punainen vesistö, on tyydyttävässä tai huonossa tilassa olevia vesistöjä. Ja vesienhoidon tavoitteena on, että vesien tila säilyy hyvänä tai erinomaisena ja tarkoitus olisi nämä tyydyttävässä tilassa olevat vesistöt saada hyvään tilaan. Elikkä tässä tulvariskien hallinnassa olisi huomioitava, että ei noita vihreitä tai sinisiä vesistöjä ainakaan aiheuteta, että niistä tulisi keltaiseksi muuttua sitten seuraavassa tarkastelussa. No, sitten näitä toimenpiteitä, ensin asetettiin tavoitteet ja sen jälkeen näitä toimenpiteitä alettiin suunnittelemaan ja oli aluksi sellainen laaja joukko toimenpiteitä ja monitavoitearviointi ja se tehtiin sillä tavalla Kemijoella, että Rovaniemi ja Kemijärvi oli niin kuin yksi kokonaisuus ja Kittilä jätettiin sinne taustalle, että se tehtiin erikseen. Ja tässä monitavoitearvioinnissa oli sykkeistä Mika Marttunen ja Anne-Mari Rytkönen meidän apuna ja tai heidän johdolla tämä tehtiin. Ja tässä kuvassa nyt näkyy näitä eri tekijöitä, miten näitä toimenpiteitä on arvioitu ja tuossa luontovaikutuskohdassa on arvioita näitä vesienhoidon kannalta tärkeitä tekijöitä. Lisäksi ne toimenpiteet on tarkasteltu jokaista erikseen, että onko se yhteensä kyllä vesienhoidon kanssa, onko se myönteinen, kielteinen vai neutraali. Ja haasteena tässä arvioinnissa oli, että olemassa olevan tiedon saatavuus, että ei ollut kovin tarkkoja selvityksiä olemassaan suunnitelma, tai sitten on arvioitu suhteellisen niin kuin karkealla tasolla tässä vaiheessa. Tästä monitavoitearvioinnista on olemassa myös raportti. Sitä voi käydä katsomassa tuolla Kemion tulvariskien ja hallintasuunnitelma omalla nettisivulla. Se löytyy tuota ympäristö.fi/trhs/kemio. Sitten tässä on arviointitaulukko. Aluksi oli semmoinen tosiaan laaja joukko niitä toimenpiteitä ja siihen tarkempaan arviointiin valittiin sitten vain osa toimenpiteistä ja ne on nyt tuossa taulukossa. En tiedä kuinka hyvin se näkyy sinne. Tarkoitus ei ole tätä taulukkoa sen tarkemmin käydä läpi, mutta sen verran tästä, että tuossa nuo vihreät osiot kuvaa sen toimenpiteen positiivista vaikutusta ja punaiset negatiivista vaikutusta.
Ja tuossa luontovaikutuksien osalta on nyt niitä vesienhoidon asioita tarkasteltu. Ja tässä arvioinnissa tuo alin toimenpide, Kemihaaran tekoallas, se oli tässä arvioinnissa tämmöisenä esimerkkialtaana. Se valittiin tuosta Kemijokioulun allasselvityksestä, joka on tehty vuonna 2011. Ja siinä selvityksessä oli useita eri allasvaihtoehtoja ja tähän arviointiin sitten valittiin tämä Kemihaaran tekoallas 1A plus 2C esimerkiksi, jota tarkasteltiin tarkemmin. Sitten lopullisessa suunnitelmassa se altaan sijaintia ei ole näin tarkalla tasolla määritelty. Ja tosiaan ne arvioinnissa oli aluksi semmoinen vielä laajempi joukko toimenpiteitä, mutta niitä tässä vaiheessa jätettiin pois. Ja niistä osa oli myös vesienhoidon kannalta kielteisiä toimenpiteitä. Mutta ne jätettiin pois ja tämä Kemihaaran allas haluttiin ottaa tähän tarkempaan arviointiin, koska tiedettiin, että sillä on suuria hyödyllisiä vaikutuksia. Sitten kun niitä toimenpiteitä arvioitiin, sen jälkeen muodostettiin niistä vaihtoehtoja ja arvioitiin niitä vaihtoehdoittain. Ja tässä on nyt ne neljä eri vaihtoehtoa, mitä sitten arvioitiin. Vaihtoehto yksi on, siinä nostetaan Kemijärven yläraja tilapäisesti, eli patoja korotetaan ja vettä voidaan varastoida sinne Kemijärvelle, ja tällä lailla vähennettäisiin tulva vesien paluumista sinne Rovaniemelle tai hidastettaisiin. Lisäksi siinä otettiin mukaan tämä Olkajärven säännöstelyn tehostaminen. Vaihtoehto kaksi on sitten, että Kemijärven säännöstellään nykyisten lupaehtojen mukaan, eli mitä patoja ei tarvitse korottaa. Lisäksi otetaan tämä Olkajärven säännöstelyn mukaan ja lisäksi rakennettaisiin tulvapenkereet Rovaniemelle suojaustason kerran 50 vuodessa toistuva tulva. Sitten vaihtoehto kolme olisi tämän ykkösen ja kakkosen yhdistelmä, eli Kemijärvi, niiden patojen korottaminen ja Olkajärven säännöstely ja lisäksi vielä Rovaniemelle penkereet. Ja vaihtoehto neljä olisi sitten tämä uusi säännöstely alas paluma-alueella. No, sitten niitä tosiaan tarkasteltiin näitä kaikkia vaihtoehtoja. Ja tässä taulukkoa ei tarvitse sen tarkemmin tulkita, mutta siinä on havaittavissa, että näillä vaihtoehto kolmosella ja nelosella saavutettaisiin nämä tulvariskien hallinnan tavoitteet. Ja lisäksi havaittiin, että tällä säännöstelyaltaalla on niin paljon niin hyödyllisiä hyötyjä, mutta sillä on myös paljon kielteisiä vaikutuksia. Ja muut vaihtoehdot on hieman neutraalimpia. No, sitten kun tämä arviointi oli tehty, niin tulvaryhmä niin arvioi niitä vaihtoehtoja ja suurin osa tästä ryhmästä piti parhaimpana vaihtoehtona sitä vaihtoehtoa 4, eli uusi säännöstely alas paluma-alueelle. Ja tässä kalvossa on kuvattu, mitä johtopäätöksiä tämän arvioinnin jälkeen havaittiin. Ja havaittiin, että nämä vaihtoehto 1 ja 2 ei riitä tähän kerran 250 poissa toistuvaan tulvan suojaustasoon, vaan ne olisi sitten hyvät vaihtoehdot silloin, jos suojaustaso olisi kerran 100 poissa toistuva tulva. Sitten vaihtoehto 3 täyttäisi tulvariskien hallinnan tavoitteet, ja se olisi vesienhoidon kannalta neutraali vaihtoehto. Mutta jo tässä vaiheessa ilmeni, että herättää vastustusta Rovaniemellä ja Kemijärvellä. Ja se tuli ilmi muun muassa näissä yleisötilaisuuksissa ja sidosryhmätilaisuuksissa. Lisäksi nämä Rovaniemen tenkereiden toteuttaminen
on todettu oleva aika vaikea, kun Rovaniemen kaupunki ja maanomistajat on suhtautunut kielteisesti siihen. Ja Rovaniemen alueella tämä penkereiden maanomistus on pääosin yksityistä. Sitten tämä vaihtoehto 4 taas on turvaryhmän mielestä niin kuin paras sen takia, että siinä on parhaimmat turvasuojeluhyödyt. Ja sitten sillä on näitä energiataloudellisia hyötyjä. Lisäksi se on aina vaihtoehto, jolla on toteuttaja ja rahoittaja mahdollisesti tiedossa. Mutta sen huono puoli on se, että sillä on erittäin suuret haitalliset vaikutukset, erityisesti luontoon. Ja sen toteuttaminen on hidasta. Ja se on vesihoidon kannalta kielteinen vaihtoehto. No, tässä on sitten lopulta tämän arvioinnin jälkeen siihen Kemijoen tuhkariskien hallintasuunnitelmaan valittiin kaikkiaan 19 erilaista toimenpidettä. Ja näistä suurin osa on niitä nykyisin käytössä olevia toimenpiteitä, joita tehostamalla vähennetään tulvariskejä. Ja lisäksi siellä on mukana muutamia tämmöisiä rakenteellisia toimenpiteitä. Tuossa seuraavalla palvolla tulee tai esittelee nämä ensisijaiset. Ja tästä suunnitelmasta tosiaan jätettiin pois tämän alustavan tarkastelun ja sen monitavoitearvioinnin yhteydessä yhteensä 11 eri toimenpidettä. Ja niistä 4 sijoittui Rovaniemelle ja 2 Kemijärvelle ja 5 Kittilän alueelle. Ja pääosin näissä oli syynä se, että niissä oli huono toteutettavuus ja vähäiset turvasuojelun hyödyt. Ja osa näistä toimenpiteistä oli myös kielteisiä vesienhoidon kannalta. Ja tämä Kemijärven ylikadotus, eli se vaihtoehto 3, jätettiin pois sitten kuulemisen jälkeen. Et sitä pidettiin kuulemisen asti semmoisena toissijaisena vaihtoehtona, mutta turvaryhmä näki, että sitä esitettäisiin lopullisessa suunnitelmassa. Ja tässä on sitten tosiaan ne ensisijaiset toimenpiteet, eli turvaryhmän näkemyksen mukaan tämä tärkein toimenpide on tuhavesiin pidättäminen vesistöalueella uudella säännöstelyaltaalla tai sitten niitä voi olla useampikin allas. Mutta että tilavuus olisi yhteensä 700-800 miljoonaa kuutiota. Lisäksi turvaryhmä näki, että olisi tärkeää rakentaa Rovaniemelle turvapenkereet. Suojaustaso on kerran 50 vuodessa toistuva tulva. Siinä on syynä se, että halutaan että saadaan asuinrakennukset suojattua niin tämmöisillä yleisemmillä tulvilla. Että tulon vakuutuksessa ja korvausrajana on kerran 50 vuodessa toistuva tulva. Ja halutaan, että kaikki pääsee sitten tähän vakuutuksen piiriin. Kittilän osalta rakennettaisiin tulvapenkereet kerran 100 vuodessa toistuvaa tulvaa vastaan. Kittilässä tämä penkereiden suunnittelu on jo ennen suunnitelman aloittamistakin ollut jo vireillä ja se kirjattiin sitten Kittilän osalta toimenpiteeksi. Lisäksi tulvaryhmä piti tärkeänä tämä tilapäisten tulvasuojelun rakenteiden käyttöä ja kehittämistä. Että niillä voitaisiin suojata sitten semmoisia kohteita, missä ei ole esimerkiksi penkereitä tai tulva tulee muuten yllättäen. Sitten tästä lopullisesta suunnitelmasta, mihin nämä toimenpiteet siihen valittiin, niin tarkasteltiin vielä tätä yhteensopivuutta vesienhoidon kannalta ja kaiken kaikkiaan 12 toimenpidettä on neutraalia vesienhoidon kannalta, 4 niistä on myönteisiä ja 2 erittäin myönteisiä. Ja tuossa on kuvattukin, mitkä on näitä erittäin myönteisiä. Lisäksi tässä suunnitelmassa on yksi tämmöinen erittäin kielteinen toimenpide, niin tämä uusi säännöstelyalas. Ja siinä on kuvattu sitten muun muassa mitään haitallisia vaikutuksia vesienhoidon kannalta. Tai yleensäkin on haitallisia vaikutuksia tällä toimenpiteellä.
Ja koska meillä on sitten yksi tämmöinen kielteinen toimenpide, niin on tarkasteltu myös tätä vesienhuoltolain 23. pykälää, jossa sanotaan, että tätä kielteistä toimenpidettä ei saisi edistää, ellei tuossa esitetyt kolme kohtaa täyty. Eli hankkeen on oltava yleisen edun kannalta erittäin tärkeää edistää merkittävästi kestävää kehitystä, ihmisten terveyttä ja turvallisuutta. Haittojen ehkäisemiseksi on ryhdytty kaikkiin käytettävissä oleviin toimenpiteisiin ja tavoiteltaviin hyötyviin päästä muilla teknisesti tai taloudellisesti kohtuullisilla ja ympäristön kannalta merkittävästi paremmilla keinoilla kuin vesivuodostuman muuttamisen. Ja sitten Kemijoen turvaryhmä on sitten tarkastellut tätä asiaa ja turvaryhmän näkemyksen mukaan nämä poikkeamisen edellytykset on olemassa. Että tämä allas olisi yleisen edun, eli tämän lakisääteisen turvasuojelun kannalta erittäin tärkeä ja se edistää ihmisten turvallisuutta. Ja turvaryhmän mielestä myös tavoitteisiin ei päästä muilla taloudellisesti kohtuullisilla ja ympäristön kannalta. Suunnitelma on kuitenkin kirjoitettu, että tämä uusi allas tulisi suunnitella ja toteuttaa sille, että nämä haitalliset vaikutukset olisivat mahdollisimman vähäiset. Ja tässä on sitten vielä viimeinen kalvo, eli tähän Kemijoen turvallisuuden hallintasuunnitelmaan liittyy myös haasteita. Ja suurin haaste, mikä tuli esille tässä toimenpiteiden arvioinnin yhteydessä, että nämä ei ole tarpeeksi olemassa tarkkaa tietoa, että näitä toimenpiteiden hyötyjä ja haittoja ja erityisesti kustannuksia on vaikea arvioida ennen kuin on niinku tarkempia selvityksiä. Ja tuossa esimerkiksi Rovaniemen tulopenkereiden osalta tarvittaisiin tarkempaa selvitystä maaperän osalta. Kemijärven osalta tarvittaisiin selvitystä, että mitä kaikkia vaikutuksia siitä veden nostamisesta voi aiheutua. Ja sitten tämän uuden säännöstön valtaan osalta taas tarvittaisiin sellaista hankesuunnitelmatasoista tietoa. Yleensäkin mikä on sen altaan sijainti, miten sitä säännöstellään ja yleensäkin mitä kaikkia vaikutuksia siitä sitten lopulta aiheutuu. Et nyt tässä suunnitelmassa nämä arviointi on ollut hyvin yleisellä tasolla ja altaan sijaintia ei ole sitten esitetty, vaan on jätetty, että se maakuntakaavassa päätetään se, mihin se allas on jätetty. Sitten haasteena on myöskin se ollut, että Kemijoen turvaryhmä ei ole ollut aivan yksimielinen näitä toimenpiteitä päätettäessä. Ja Lapin ely-keskus ja Savukosken kunta jätti eriävät mielipiteensä ja myöhemmin myös Pelkoselin ja Kemijärven kunnat sekä Lapin luonnonsuojelun piiri on toimittanut ministeriön eriävät mielipiteet. Ja sitä eriävän tai niin kuin keskustelua siellä turvaryhmässä aiheutti erityisesti tämä tavoitteiden asettelu ja sitten tämä, mikä on ensisijainen vaihtoehto siinä turvasuojelun kannalta. Tässä oli minun esitys. Kiitoksia.